Tervehdys kaikille, oikein mukavaa lumista tiistaita. Se on kuulkaas 23. päivä ja stadissa tulee lunta ja sitä on muuten sit tullutkin. Näin tää alkoi tää päivä. Huhtikuun lopuillaan ja voi taivas, mitä paskaa sataa. Tässä ollaan duunipäivää vietetään ja meen just tekee toihen homman tohon ja ei voi muuta sanoa kuin, että hyvää yötä vittu tälle kelille. Yksi asia on vielä pakkastakin, ei ihan hetkessä sula. Näihin kuviin ja näihin tiistain tunnelmiin.